päällekkäin. No niin, me päästiin sitten pelistä toiseen ja pari voittajaa ollaan saatu myös tässä pelissä. Aiemmasta pelistä mä maksoin 2000 euroa Joelille. Oikein mahtavaa. Nyt lähdetään lämmittelemään pienemmän potin kanssa, eli 50 euron. Eli tänne lähdetään seuraavaa Sannaa hakemaan. S:llä pitäisi alkaa. Toinen kirja ei saa olla I eikä A. Kolmas kirja ei saa olla I eikä U. Neljäs kirja ei L eikä N. Viimeinen kirja ei ole I eikä A. Se voi olla myös joku nimi. Sillä nyt ei ole mitään väliä, että minkäsmoinen sana se on, kunhan se on perusmuodossa ja se on suomenkielinen. Kuten siili tai sauna. Siinä on hyviä vastauksia, voittajan vastauksia. Ainoastaan yksi väärä vastaus oli tämä särki, koska tuo I-kirja oli pahasti päällekkäin. Eli tässä vaiheessa aika moni vastaus on jo pois pelistä. Pelin haastavuustaso nousee koko ajan. Esimerkiksi saari-sana. Siinä on 5 kirjainta, mutta valitettavasti tämä A-kirja on jo käytetty. Saari ja myös I-kirja on täältä viimeisestä kohdasta käytetty. Hallo, meillä on kierroksen paras. Kuka siellä? Jussi. Mikäs on Jussi-sana? Seutu. Mikä oli? Seutu. Seutu. Valitettavasti U-kirjan on tuossa päällekkäin seudussa. Ja meillä on kierroksen paras. Kuka siellä? Aivi. Mikäs on sana? Seppä. Seppä. Se kelepaa kyllä. Hyvä sana. Taitavia pelaajia meillä on linjoilla. Sinne lähti Aiville 50 euroa, onneksi olkoon. Kukka ei ole seppä syntyessään, mutta harjoitus tekee mestarin. Nyt lähdet kokeilemaan, tökkimään jollain kepillä ekaan näitä kirjaimia. Hallo, meillä on kierroksen paras. Kuka siellä? Reija. Mikäs on Reijan vastaus? Suomu. Suomu. Hyvältä kuulostaa, kyllä. No niin, sinne lähti 50. Ja jatketaan. Matka etenee. Seuraava sana tänne näin. S:llä alkaa. Samoja kirjaimia ei saa käyttää pystyriveittäin. Unohan nämä särjet, sillä nämä kirjaimet on edelleenkin käytettävissä, koska I-kirjan oli tuolla päällekkäin, niin särkiä ei sitten hyväksytty. Ja mikä se toinen, oliko se seutu? Taisi olla seutu, niin siinä oli tämä U-kirjain sitten päällekkäin. Eli me ollaan saatu 2 väärää vastausta. Tämä sana-arvoitus on aika semmoinen arvaamaton peli, koska tässä ei koskaan tiedä, että mitä ne muut pelaajat tulee oikein jorisemaan. Niin täällä on aina näitä kirjaimia mullin malli. No saapa nähdä minkäsmoisen sanan seuraava pelaaja virittää. Pelin haastavuustaso, sen kun nousee ja nousee, että mitä edemmästä sä nyt vaan menee, niin sitä enemmäksi nämä kirjaimien määrät sen kun kasvaa ja kasvaa. Pari väärää vastausta ollaan saatu ja se ei ole mikään ihme eikä kumma. Ei tullut ainakaan meikäläiselle yhtään yllärinä. Ja varsinkaan kun tätä S-versiota ei ainakaan kovin usein olla pelattu. Pidä mielessä pelin säännöt, ette tuu 3. väärää vastausta kertomaan. Kannattaa kuitenkin heti paikalla soittaa, ettei kukaan muuttuu sitä sinun sannas ryöväämään. Sillä 50 euroa meillä palakintona rahaa tarjolla. Nyt kannattaa pelata. Ja peli etenee. Meillä on kierroksen paras. Kuka siellä? Kaija. Mikäs on Kaija sana? Särky. Sänky. Se on hyvä vastaus, kyllä. Kyllä. Kylläpä on hankala kirjoittaa, kun tää koko ajan heiluu tämä meidän taulu. Mutta sänky kelepas. Älä mene kuitenkaan mihinkään sänkyyn pötköttämään kesken pelin. Tämä peli koko ajan haastavoituu. Älä levähä. Nyt pinnistä. Sänky on pois pelistä. Keksi joku omaa sanaa. Me ollaan saatu jo monta sanaa.
Seuraavasta sanasta minä laitetaan 100 € tarjouksen voimaan. 100 € lähtee 5-kirjaimisesta suomenkielisestä sanasta. Se ei passa olla mikään murresana, se ei passa olla mikään slangisana, vaan se täytyy olla perusmuodossa. 100 € lähtee seuraavasta oikeasta vastauksesta. Tarkistahan nämä kirjaimet, että niitä ei ole päällekkäin pystyriveittäin. Eli toka kirjain ei saa olla ä, u, e, a, i. Eli joku toinen vokkaali pitää saada tuohon noin. Ja sitten jatketaan matkaa. 3. kirja ei saa olla n, o, p, u, i. 4. kirja ei saa olla k, m, p, n, l. Kylläpä meni hankalaksi tämä, kun täällä on niin paljon kirjaimia, että laitetaan 200 € sittenkin. Tuplattaa vielä toistamiseen tämä meidän pottimme, sillä sen verran kinkkiseksi on käynyt meillä pelit. Sänky, suomu, seppä, sauna ja siili ollaan saatu ja pari väärää vastausta kaupan päälle. Väärästä vastauksesta mä en pääse maksamaan 200 €, joten kyllä kannattaa olla aika tarkkana. Kyllä pitää olla skarpimpi tappaus, kun tätä peliä lähtee selvittämään. €50 lähti alussa. Nämä vastaukset on mennyttä. Nyt sun pitää keksiä uusi idea. Säännönmukainen vastaus. Ja pitää myös kiirettä, sillä meillä on aikaa vaan rajoitetusti. Kello tikittää, aikaa kuluu. Ei kuitenkaan kannata ruveta hättäilemään. Sä et ole mitään menettänyt, sulla on edelleenkin mahdollisuus napata 200 €. Mutta mua rupeaa kyllä vähän harmittamaan, että miten hankalaksi tämä on mennyt. Laitetaanpa sittenkin vielä tuplapottiin 400 €. Kyllä nyt tarvitaan motivaatiota, kun niin hankalaksi on tämä peli virittäytynyt. Eli tunnelma on nyt se, että oikeaa vastausta en ole vielä saanut ja aika jänskät paikat on meillä täällä, että kuka vielä pärjää tällä kierroksella. Mä en usko, että moni tulee pärjäämään. Pian mielessä korvan takana meidän pelin säännöt, sillä väärät vastaukset ovat merkki siitä, että tää ei oo mikään yksinkertainen homma. Tää ei oo mitään helppoa touhua. Jos yksikin kirjain on päällekkäin, kuten siilissä ja särjessä tämä i-kirjain, niin se menee päin pusikkua. Älä pistä päätä pusikkoon. Älä sulje silmiäs tältä ongelmalta. Kenestä on pelaajaksi? Kenestä on ratkaisijaksi tällä kierroksella? Kierrosaikaa on vaan rajoitetusti. Mä en voi loputtommin ootella. Mä haluan ratkaisun mahdollisimman pian. Eli ryhdy tositoimiin. Tartu sitä mukaan puhelimeen, kun sana alkaa olleen hallussa. Jos sana on jo sitä luokkaa, että se on tarkistettu tappaus, sä oot käynyt läpi joka ikisen pystyrivillä olevan kirjaimen 4 kirjaimesta, niin sä oot valmiina soittamaan. Sä oot valmiina hyppäämään tänne suoraan lähetykseen kuuluville. Mä otan sut ilomielin ja mulla on pöydällä 400 €. Tällä kierroksella hinta on kohdillaan. Tämän ohjelman aikana mä oon maksanut jopa 2000 € aiemmasta pelistä. 50 € lähtenyt jo monelle pelaajalle, 1, 2, 3, 4, 5. Oho, ja voitaisko laittaa lisää rahaa peliin? Kun eihän tämä ole mistään kotoisin tämä 400 €. 450, no on sekin jotain. Rahaa se on sekin, kiitos. 500 €, oho, nyt ollaan reilulla päällä. 550, mitäs tämä nyt on? Oho, 600 €, eipä ollakaan nuukalla päällä. 600 € nousi ihan yhtäkkiä. Mistä nämä rahat oikein tulla tupsahti? Meillä täällä kassa paukkuu. 600 € tulla tupsahti.
Mutta Sannaa en ole vielä saanut, joten rahat on täällä mun kädessä. Nää on vielä maksamatta. Sänkysana näkee. Mitenköhän lepposta Sannaa me tänne saatais? Oisko sulla joku semmonen hupsusana? Oisko sulla joku vähän semmonen hurjempi sana? Tää ei oo mitään helppoa peliä. Tää ei oo lastenleikkiä. Sun täytyy keskittyä tällä kierroksella. Sillä nyt on tosi kyseessä. Tässä vaiheessa haastavuustaso on erityisen haastava. 0700 03355. Kilpailulinjalla esitellään kysymyksiä. Vastaa kysymyksiin äänimerkin jälkeen oikein ja mahdollisimman nopeasti puhelimen näppäimillä. Kierroksen aikana oikein vastannut ja samalla nopeimman vastausajan tehnyt pelaaja on kierroksen paras pelaaja. Hänet yhdistetään tänne suoraan lähetykseen kertomaan vastaus tähän ruututehtävään. Ja mikäli me saadaan nappisuoritus, niin mä luovun 600 eurosta. Tämän lähetyksen aikana pelaajista Joel on jo napannut 2000 euroa. Meillä on kuitenkin muitakin pelejä vielä tulossa. Me edetään seuraavan peliin heti kun me päästään tästä sana-arvoituksesta yli. Eli tämä on tämän pelin viimeinen kierros, sillä tämä peli on mennyt niin monimutkaiseksi, että kovin montaa Sannaa tänne ei pysty enää saaja. Mutta kuhan keksit yhden säännönmukaisen vastauksen vielä kirjaimella, joka alkaa S:llä, ja jossa nämä kirjaimet ei toistu päällekkäin, niin 600 euroa on sinun. En ole kovin luottavaisin mielin enää tässä vaiheessa. Tää ei ole mikään varma nakki, sillä kuten jo sanoin, tää on tosi arvaamaton peli, tää sana-arvoitus. Te katsojat tuutte itse kertomaan näitä sanoja. Ja tää on aika villiksi äytynyt tässä vaiheessa, sillä tosi monta kirjainta on jo pois pelissä pystyriveittäin. Joten laitetaanpa 700 euroa. Pistetään tarjous kohilleen. Ja kohistetaan katse tähän tehtävään. Älä soita ennen kuin sä oot tarkistanut sun vastaukseen. S:llä alkava 5-kirjaiminen sana on saatava haltuun. Me ollaan saatu 2 väärää vastausta ja toinen niistä oli särki. Ja siellä I-kirjain toistui 5. kirjaimena. Ja toinen väärä vastaus oli sitten se seutu. Ja seudussa oli tässä vaiheessa tämä U-kirjain päällekkäin. 2 väärää vastausta lämmittelykierroksilla kertoo pelin haastavuudesta sen, että tää ei oo helppo peli. Tekevälle sattuu. Älä nyt jää sinne tuskistelemaan. Jos sä haluat pelata tätä peliä, niin sä voit ottaa kaikki keinot käyttöön. Sä voit kaveria vaikka tarttua kädestä ja yhdessä ruveta sitten miettimään oikeaa vastausta. Voit ottaa vaikka sanakirjankin kätösees, jos se yhtään auttaa. Sieltähän niitä ideoita pukkaa tulemaan. Nyt täytyy olla vaan tarkkana, että säännönmukaista ideaa tuut esittämään. Sillä väärälle vastaukselle ei oo hintaa. Ja mä oon tiukka täti, kun puhutaan näistä pelisäännöistä. Mä kyllä tarkistan joka ikisen käytetyn kirjaimen pystyriveittäin, että yksikään ei oo päällekkäin. Tää on tarkkaa hommaa. Nyt pitää olla tarkkana kuin porkkana. Eli tämän S-konsonantin jälkeen mä voisin olettaa, että jonkunnäköistä vokkaalia tänne lähdetään kahtelleen. I, A, E, U, Ä on jo käytetty. Joten mikähän sinne vielä mahtuisi? Oisko vaikka O-kirjain, so? No mulla tuli heti mieleen soita, mutta I on tuossa nyt pahasti ja A on sitten myös täällä pahasti päällekkäin. Kyllä kannattaa tarkistaa, että ne kirjaimet ei oo siellä päällekkäin. Niin kuin esimerkiksi soita sanassa siellä on jopa 2 kirjainta päällekkäin.
Kyllä kannattaa monen kertaa tarkistaa. Tää on sen verran tarkkaa hommaa tässä vaiheessa. Alussa oli tietenkin yksinkertaisempaa, mutta siinäkään vaiheessa ei virheitä oltu vältytty, sillä pari väärää vastausta kuultiin ja nähtiin. Esimerkiksi tuo särki. Pistettäkö 850? 30. Elikkä hyvä tarjous, uusi yritys. Älä luovuta, vaan jatka yrittämistä. Se ei voi millään muulla kirjaimella alkaa kuin tällä S-llä. Katoppa, mikä tuonne oikein mahtus. Se voisi olla O-kirjain, se voisi olla... Oisko vielä Y-kirjainkin käyttämättä? Ö. Mikä sönkkö tänne oikein tulee? Musta tulee Ihtasta ainakin aika sönkkö tässä sana-arvoituksessa. En tiedä oikein, että mihin tämä suu pannaan nyt, kun en ole vieläkään löytänyt oikeaa vastausta ja aina nämä kirjaimet hyppii päällekkäin. Sun täytyy olla paras pelaaja tässä pelissä, mikäli aiot voittaa 830. Etene omaan tahtiin. Kaikki pelaa omalla tyylillään. Toinen pelaa vikkelästi, toinen tarkistaa 100 kertaa ennen kuin lähtee soittamaan. Ei kannata liikaa jäädä jankkaamaan tätä ruututehtävää. Heti kun oot tarkistanut sun vastauksen vaikka pari otteeseen, niin sitten vaan sitä luuria korvaa ja menoksi. Peliaika on kuitenkin vaan rajoitetusti, joten ei kannata jäädä sinne paikoille pyörimään. Me ollaan tätä peliä viemässä päätökseensä. Tämä on jo toka haaste tänä torstaina. Mä oon jo 2000 euroa maksanut tämän lähetyksen aikana Joelille. Mä oottelen seuraavaa voittajaa tähän peliin, että päästään sitten seuraavaa peliä myös pyörittämään. Mutta seuraava peli lähtee käyntiin vasta siinä vaiheessa, kun oikea vastaus saadaan tälle riville. Mä en usko, että näitä toiseksi vikkaa eikä vikkaa kierrosta lähetä edes pelaamaan, sillä tämä peli on jo niin hankalaa tässä vaiheessa, että kyllä nämä on jo ihan mahottomia kierroksia. Mä en halua mitään mahotonta peliä pelata, kyllä mä haluan, että vastaus löytyy myöskin tähän kysymykseen. Sun täytyy olla tarkka ja täsmällinen. Sen verran vikkelä kintuis taas, ettet myöhästy. Kuka tulee pärjäämään tässä sana-arvoituksessa? Kuka tekee sen loppuhuipentumaan? Kertoo mulle 5-kirjaimisen perusmuodossa olevan sanan ja nappaa 830. Tää on sun mahikses, joten älä jää jälkeen, älä luovuta kesken pelin. Viettää päätökseen. Nyt keskityt ja mietit, mikä vois tänne kelevata. Nyt mulla tuli mieleen sonni, mutta kun sonnissa on tuo N, on toinenkin N ja I, joten se ei ole sonni. O-kirjan ois kuitenkin tuonne kelevannut. Tää ensimmäinen kierros oli tietenkin ihan easy peasy, ei ollut mitään vaikerointia. Mutta heti toisella kierroksella kyllä alkoi näyttää jo kinkkiseltä, kun väärää vastausta pukkas tulemaan. Mutta nyt tuppaa olemaan jo tosi haastavaa täällä näitten sanojen jälkeen. Niin monta kirjainta on kuitenkin käytetty pystyriveittäin, että on tämä kyllä melkoista touhua. Tänne ei kuule mitä sattuu Sannaa voi enää survasta tässä vaiheessa. Meillä on sänky, suomu, seppä, sauna ja siili. Ässällä pitäisi alkaa niinku sonni. Mutta tietenkään sonni ei kelepaa. Mikä tuonne kelepais? Minä ainakaan tiedä. En oo itse vielä keksinyt, mutta ootko sinä? Ootko lähtövalmiina? Soita heti paikalla, kun oot päässyt jyvälle. Jos katselet tällä hetkellä suoraa Tiede ja Voita lähetystä, niin pelaa. Se ei pelaa, joka pelkää. Jos haluat voittaa 830,
nyt ja tässä, niin mitä sinä odotat? Aika lähteä vauhin kanssa liikkeelle. Me ollaan viemässä tätä peliä päätökseensä. Tää on pelin viimeinen kierros, sillä nämä on jo mahdottomia kierroksia. Mulla on semmonen tuntuma, että on olemassa joku sana. Jonkun teistä pelaajista nyt se pitäisi vaan keksiä mahdollisimman pian, että päästään taas etenemään ohjelmassa toiseen peliin, toiseen tarinaan. Päätä tämä tarina. Vain soittamalla voi voittaa. Soita nyt 0700 03355. Moni ei tiedä Sannaa, moni ei ole keksinyt, mutta ootko sinä? Onko sulla hyvä vastaus hallussa? Sääntöjen mukainen vastaus alkaa S:llä, se on perusmuodossa, se on suomenkielinen ja siellä ei toistu samat kirjaimet pystyriveittäin. Tää on haastava peli. Haastavuustaso on tällä kierroksella erityisen vaativa. Alusta asti meillä on ollut kompurointia ja vaikerointia. Laitetaan 1000 euroa, koska eihän tässä muu auta. 1000 euroa. Älä kuitenkaan nuolaise ennen kuin tipahtaa. Vielä on arvoitus ratkaisematta. Vielä on peliaikaa jäljellä. Mutta ei joku hetken verran. Jos et vieläkään ole keksinyt Sannaa tälle riville, niin sulla alkaa olleen kiire. Tuppaa olemaan kiirus. 1000 euroa mä oon tarjonnut. Moni on siellä kieli pitkällä, että nyt lähtee. Mutta älä nuolase ennen kuin tipahtaa. Tarkista sun vastaus, että se on täydellistä luokkaa. Moni seikka harhauttaa tässä pelissä. Tää tuntuu ihan kuin kompatehtävältä. Kompakysymykseltä, koska meillä on kuitenkin täällä niin paljon näitä päällekkäisyyksiä. Ja mä en voi liikaa toitottaa, että samoja kirjaimia ei saa käyttää päällekkäisillä. Me ollaan saatu 2 väärää vastausta. On ollut vähän epäonnea ja se ei ole ihmekään, sillä näin haastavaan peliin moni ei tule oikeaa vastausta löytämään. Mutta mä uskon, että yksi teistä tulee. Tää on varmasti ratkaistavissa. Varmasti joku sana alkaa vielä S:llä ja jossa nämä kirjaimet ois vielä kohillaan. Lähden liikkeelle tästä tokasta kirjaimesta. Eli koska meillä on tuossa tuo konsonantti S, niin sen pitäisi olla joku vokkaali. Ja mä voin antaa vinkkinä, että se voisi olla O-kirjain, koska O:ta ei ole vielä käytetty. Ö-kirjain on myöskin käytössä ja Y taitaa olla myöskin. Mä S-O:lla keksin sonni, mutta N on sitten tuolla ja joo, siellä on monta virrettä, eli ei ole mikä sattuu sonni. Ei kannata riuhtasta sitä puhelinta korvaan minkään sonnin kanssa. SY, sy. Mikäs hän sana tästä oikein syntyy? Meillä on 1000 euroa potissa. Sä saat 250 per kirjain, mitä sä keksit. Mutta se sana pitää olla semmonen, missä on järkeä. Siinä ei voi tupata mitä sattuu kirjaimia, mitä on vielä jäljellä, vaan sen sanan pitää olla semmonen järkevä suomenkielinen sana perusmuodossa. Meillä on 1000 euron vastaus muodostumassa ja sitä kovasti yritellään viritellä. Ei oo kuitenkaan palaset saatuna vielä paikoilleensa. Tässä on vielä jännitystä elämään, kun lähdetään tätä peliä selvittämään. 2 väärän vastauksen jälkeen, niin kyllä pikkasen pelottaa.
Mutta ei vaivuta epäuskoon. Mä uskon, että on olemassa joku sana. On olemassa joku pelaaja teistä katsojista. Mikä kelepaa tänne ja kuka teistä lähtee voittamaan 1000 euroa? Kyllä on niin polttavan kuumia kysymyksiä mun päässä, että rupeaa oikein jänskättämään. En oikein tiedä, että miten päin tässä nyt olisi, kun on niin jänskät paikat. Siili, sauna, seppä, suomu ja sänky. Otahan esimerkkiä näistä sanoista. Hyviä vastauksia ollaan saatu. Yksi teistä katsojista on myös aiemmassa pelissä napannut jo 2000 euroa, joten mä haluan vaihtaa vielä kertaalleen peliä toiseen, kunhan päästään eka tästä pelistä eroon ja päästään vaihtamaan sitten toiseen. Ohjaaja on valmistellut tämän torstai-ohjelman kannalta aika montakin peliä. Tämä on jo toka arvoitus tähän mennessä ja tällä hetkellä 1000 euron sannaa tässä väännellään ja käännellään. Milloinhan se saadaan kuuluville? Ken tietää? Kenellä on sana hallussa? Nyt kannattaa avata se sanainen arkkunsa. Lähtiä rimpauttelemaan ruudussa näkyvään numeroon. Tuu kertomaan mulle 1000 euroa sana. 4 kirjainta puuttuu ja 250 on yhden kirjaimen hinta. Mutta sen sanan täytyy olla järkevä. Tuon ei voi sönköttää ihan mitään sönkkösannaa. Yritä pitää se sana kurissa. Lähden liikkeelle tästä tokaasta kirjaimesta. Mä laitan 1200... Mitä kuulin? 1100 euroa. Mä en tiedä, pitäisköhän mun hommata joku kuulolaite, koska tuntuu, että jotakin häikkää tässä mun kuulossa nyt on. Vai onko se niin, että päässä ei liiku muuta kuin silmät? 1100 euroa on meillä vielä potissa nappaamatta, sillä mä en oo tälle riville vielä sitä sannaa kuullut. Vai onko se sen takia, että en oo kuullut, kun en oo sitten vaan kuullut. Kuuroksi oo heittäytynyt. No, kyllä mä nyt kuuntelen oikein korvahöröllä, kun sinä tuut kertomaan sinun sanas. Kerro mulle tämä 5-kirjaiminen perusmuodossa oleva sana suomen kielellä. Tarkista kuitenkin se vastaus, sillä mistä sattuu jorinoista mä en maksa. Kannattaa ottaa esimerkkiä näistä aiemmista hyvistä vastauksista, mutta särjestä ei kannata esimerkkiä ottaa, sillä siellä on i-kirjain päällekkäin. Yksikään kirjain ei passaa olla päällekkäin. Muuten on sinun pelit pelattu. Kyllä tämä aika villiksi on äitynyt tässä vaiheessa. Ja meillä on hurja potti 1100 euroa valmiina lähtöön. Meillä ei tätä peliaikaa kuitenkaan ole hirviästi jäljellä. Kun peli päättyy, niin peli päättyy. Nyt kannattaa ottaa kaikki ilo irti tästä tehtävästä, vielä kun on mahdollisuus. Nyt on peli käynnissä, kun se on ruudussa. Täällä edelleenkin kahtellaan kirjaimia. Mä en oo itse ainakaan vielä oikeaa vastausta keksinyt. Mutta sen sijaan mä oon päässyt maksamaan jopa 2000 euroa yhdelle teistä katsojista. Nyt mä olisin valmiina seuraavat 1100 euroa pistämään palaamaan. Pistähän palaamaan tällä kierroksella, lähde voittamaan 1100 euroa. Älä anna kenenkään muun viedä näitä rahoja, tuu itse hakkee. Vielä ei ole noutajaa käynyt tässä studiossa. Kaikki on mahdollista.
Nyt pitää vaan pitää mielessä, että mikä on homman nimi. Mikä on pelin kulku? Mitä on vielä tehtävissä? Meillä on kaksiosainen peli käynnissä, joka koostuu tästä ruututehtävästä sekä kilpailulinjasta. Sääntö numero 1 on se, että et lähde soittamaan ilman vastausta. Älä soita ennen kuin oot keksinyt tänne jonkun sanan, mikä pitää paikkaansa. Sen sanan täytyy olla täydellinen. Sen täytyy kunnioittaa meidän pelin sääntöjä. Se ei voi olla mikä sattuu. Tuonne ei voi sönköttää mitä tahansa sönkkösannaa. Mutta jos oot tarkistanut sun vastauksen, että se on just eikä melkein, niin sulla on mahdollisuus lähteä soittamaan tuonne kilpailulinjalle ruudussa näkyvään numeroon 0700 03355. Kilpailulinjalla esitellään kysymyksiä. Vastaa näihin väittämiin oikein sekä mahdollisimman nopeasti puhelimen näppäimillä. Kierroksen aikana oikein vastannut ja samalla nopeimman vastausajan tehnyt pelaaja on kierroksen paras pelaaja. Hänet yhdistetään tänne suoraan lähetykseen kertomaan vastaus ruututehtävään. Ja mikäli me saadaan nappisuoritus, niin mä luovun 1100 eurosta tällä kertaa. Yhden sanan hinta on näin huima. Oikein päätä huimaava tarjous. Tiedätkö mitä? Mä haluan voittajan heti paikalla niin kuin olis jo. Mä en voi pelata tätä peliä yhtään kauempaa, sillä nyt on korkea aika ottaa kaikki ilo irti tästä tehtävästä ja lähteä soittamaan sillä omalla kapulallaan. Mitä sinä odotat? Joko oot keksinyt sanan vai vielä kun se on keksimättä. Yritän nyt keksiä sen mahdollisimman pian, sillä meillä on peliaikaa vaan rajoitetusti. Sillä tässä nyt ollaan pikkuhiljaa viemässä peliä päätökseensä. Pelin säännöt lukevat myös tuolla ohjerullassa alareunassa. Siellä on kaikki lisätiedot meidän kaksiosaisen pelimme kannalta. Tähän mennessä me ollaan saatu siili, sauna, seppä, suomu ja sänky. Harjoitus tekee mestarin tässä pelissä. Alussa tää oli vasta lämmittelyä. 50 euron panoksilla pelattiin, mutta nyt pelataan vähän isoimmilla panoksilla, sillä 1100 euroa on täältä lähössä. Kenen mukaan sitten lähteekään, se selviää kohta puoliin, kunhan Sannaa alkaa kuulua. Nyt on aika pistää puhelimet pirisemään 0700 03355. Tämä on se oikea suunta. Tähän suuntaan lähet soittamaan kuin viimeistä päivää. Tietenkään ei kannata soittaa ennen kuin vastaus on hallussa ja tarkistettuna. Se kannattaa myös kirjata ylös, ettei se pääse unohtumaan. Hetkenä minä hyvänsä sinä saatat olla suorassa lähetyksessä, joten oo valappaana. Oo valmiina pahimpaan, eli pelin päätökseen. Kuka voittaa 1100 euroa tästä pelistä? Kyllä aika jännäksi on meillä pelit menossa. Haastavuustaso on sen kun noussut ja noussut kierros kierrokselta. Ja nyt se on kyllä moninkertaistunut. Voidaan puhua äärimmäisen haastavasta kierroksesta, sillä tosi monta kirjainta on jo käytetty pystyriveittäin. Nyt tuonne pitäisi tunkia jonkun näköinen vokkaali. I, A, E, U, Ä on jo käytetty, joten mikähän tuo S jälkeen kelepais. Mä yritin sinne sitä sonnia tunkia, mutta kun täällä on N, toinen N ja I, joten se on ihan päin mäntyä. Mä en halua, että sä luovutat. Kukaan ei varmasti tuosta noin vaan tule oikeaa vastausta kekkaamaan, joten kokeile uudemman kerran. Kokeile niin monta sanaa kuin ikinä vaan sylyykin suuhun tuo. Ja sitten triplat tsekkaa se sun vastaus, että se on just eikä melkein. Se täytyy olla täydellisessä kondiksessa, että se kelepaa tähän peliin. Tuonne ei voi survasta mitä sattuu kirjaita. Vaikka sulla olisi semmonen sana
änkytettynä, että siellä on kaikki kirjaimet eri kuin pystyriveittäin, niin se kuitenkin pitää olla sitten suomenkielinen sana perusmuodossa ja se pitää olla järkevä sana. Se ei voi olla mikään sinun oma keksimä sanasi. Katsotaanpa nyt, mikähän sieltä alkaa kehittymään. Minkä näköisen sanan kanssa kierroksen paras pelaaja saapuu kuuluville. Mä en väärästä vastauksesta valitettavaksi pysty maksamaan yhtikäs mitään, mutta tämä 1100 € tarjous on vielä voimassa. Älä katsele sormien lävitte. Nyt kannattaa nostaa sitä luuria sinne korvaan. Kato näitä rahoja. Mä laitan sulle 1200 €. Sen kunniaksi, että peli on tulossa päätökseensä ja sä ansaitset kunnon mojovan potin, jos tämän yhden oikean vastauksen tulet keksimään. En tiedä kuinka monta sanaa tänne pystyy vielä vääntämään, mutta mä uskon, että ainakin yksi on olemassa. Mä ainakin toivon. Mä en oo varma tällä hetkellä mistään. Itse en oo oikea vastausta kyennyt löytämään. Mutta yritys on kova. Yritetäänpä Ytä pistää tuonne Mikähän sinne kelepais? Mulla tuli mieleen syödä sanaa, mutta täällä on tämä ää-kirjain. Ei oo helppoa peliä. Ja kaikkein hankalin tässä pelissä on se, että moni sana päättyy A-kirjaimeen, A-han tai I-kirjaimeen. Ja juurikin nämä kirjaimet on jo käytetty. Kovin montaa kirjainta tänne ei ole enää käyttämättä. 1200 € kuitenkin yrittämisen arvoinen tarjous, joten yritä parhaas. Mä en usko, että yksikään katsoja tuosta noin vaan heittämällä survasee hyvää vastausta. Kyllä tämä on aikaa vievää touhua. Kyllä tämä tarvii sitä miettimisaikaa, että alkaa sieltä kirjaimet olla kohillaansa. Ei voi olla siis syödä sanaa, koska ää-kirjain on samalla pystyrivillä. Sonnissa oli sitten tämä N ja I. Siellä on jopa 3 virhettä. Pitäisikö Ö-kirjainta kokeilla? Sö. Ehkä ei ole sittenkään sanaa. Mikä tonne oikein kelepaa, kun mä oon kokeillut vaikka ja mitä ja aina on joku päällekkäisyys. Nyt mulla tuli mieleen synti. Y kelepaisi tänne, mutta täällä on tää N. Ja sitten on tuo I, joten synti. Ei. Kyllä tämä on yhtä syntiä koko touhu. Tämän pelin jälkeen pitää mennä ripittäytymään. Onko tämä peli kirottu? Ehkä ei ole olemassa oikeaa vastausta, sillä jopa syntisana on syntinen. Siellä on tämä N-kirjain tuolla ja I-kirjain tuolla. Oi kauhea. Kyllä alkaa tässä jo hermot kiristyä. Ihan hampaat irvessä joutuu vääntelleen näitä kirjaimia. No niin, nyt tulee synnin päästö. Minä en tiedä oikeaa vastausta. Mä en enää usko tähän peliin. Mä oon uskoni menettänyt. Nyt aletaan maalaamaan niitä piruja seinille. Nämä kirjaimet alkaa hyppiä silmille. Mä en voi enää kauempaa pitää tätä peliä kondiksessa. Mä alan kohta päättämään tämän pelin. Tää on viimeinen mahdollisuus. Mä en kestä yhtään kauempaa. Mä en kestä enää. Mun pää räjähtää tässä pelissä. Tää on viimeinen mahdollisuus. Vihon viimeinen. Toista ei oo tulossa. Mä oon saanut tarpeekseni. Nyt alkaa piisata. Mä oon antanut sulle miettimisaikaa. Mä oon tarjonnut sulle 1200 €. Nyt on sun vuoros.
Tää on sun viimeinen mahdollisuutesi. Tässä vaiheessa ei taivastelut auta. Nyt on saatava voittaja keinolla millä hyvänsä. Me ollaan saatu 5 voittajaa tässä pelissä. 50 € on lähtenyt 5 voittajalle tässä pelissä. Ja aiemmasta pelistä 6. voittaja lähti 2000 € rikkaampana. Nyt olisi lähdössä tämä 1200 € potti yhdestä sanasta, jossa on 5 kirjainta, joka alkaa S-llä ja jossa ei ole näitä päällekkäisiä kirjaimia pystyriveittäin. Tää on arvaamaton peli, sillä te katsojat itse ootte virittänyt tämän pelin näin monimutkaiseksi. Tämä peli saattaa olla mahdoton peli. Mä oon käynyt jo kaikki vokaalit läpi, mitä on vielä käyttämättä. Esimerkiksi O, Y ja Ö. Ja millään ei taho minkäännäköistä järkevää vastausta löytyä. Esimerkiksi tämä syntisana oli täysin syntinen. Ja syntiä teki tämä N ja I. Sitten taas O-kirjaimen kanssa, kun sorkittiin, niin tuli sonni ja soita, soita, sonni. Mä en enää edes yritä. Mä oon kyllä jo luovuttanut. Ei tästä tuu mitään. Kyllä mulle nyt alkaa jo piisata. Mä laitan 1250. Vähän lisää motivaatiota. Tää peli on mennyt ihan sönkötykseksi. Ei oo monella sana hallussa. Mä oon itse täysin pihalla. Mä en oo löytänyt oikeaa vastausta, mutta kuka on teistä? Ken tietää? Mikä tänne oikein kelepaa? Mun kädessä on 1250. Ja sinä voit olla voittaja. Sua ei oo kuitenkaan helpolla päästetty. Joudutaanko me päättämään tämä peli ilman voittajia? Kyllä vähän siltä alkaa näyttää. Kyllä nyt siltä näyttää, ettei hyvältä näytä. Tämä peli on karannut täysin hallinnasta. Me ollaan saatu 2 väärää vastausta. Ja täällä mä vaan yksinäni tökötän. Oottelen tulevaa voittajaa. Ketä ei kuulu eikä näy. Sillä tää on merkki siitä, että yksikään katsoja ei ole päässyt jyvälle. Ei ole päässyt perille näistä kirjaimista. Niin on päässyt käymään. Että tämä peli on riistäytynyt käsistä totaalisesti. Aivan totaalisesti. Koko porukkaan kujilla. Mä en ole vieläkään kuullut puhelimen pirinää. Ja se ei ole tällä kertaa mun huonosta kuulosta kiinni. Kyllä se nyt on ihan kiinni siitä, että puhelin ei soi. Mä oon korvahöröllä oottanut, että puhelin pirahtaisi soimaan ja kierroksen paras pelaaja tulisi kertomaan ratkaisun. Voittajan vastauksen. Mutta ei me tällä menolla kyllä peliä päätetä. Ei kyllä tällä menolla peli veteele. Kyllä tässä nyt on joku ihan täysin pilalla. Tää on kerta kaikkiaan niin monimutkainen tää meidän peli, että vastausta ei löydy. Sitä ei voi muuta kuin toivoa, että saadaan sitten voittajan vastaus. En usko, että saadaan.
tuli mieleen sitten taas sylki. K ja I on tuolla. Sylki. Kyllä tässä sylki suuhun tuo vaikka mitä sanoja, mutta ei kyllä oikeaa vastausta. Syylä. Siellä on ääkirjain. L on myös tuolla. Syylä. Oikein niin kuin mahu suuhun tämä S-kirja. Mitenhän tuo oikein lähtisi tuota Syöpä. Mä saan syövän tästä pelistä. Mä en kyllä pysty tähän niinku mitenkään. Mieli sairastuu tästä pelistä. Ehkä joku teistä pelaajista pärjää tässä pelissä, mutta en usko, että moni tulee pärjäämään. Toivon mukaan saadaan voittaja, mutta sitä voi ehkä vaan toivoa. Mulla on pikkasen mieli maassa nyt tästä pelistä, että miten haastavaksi tämä onkaan kehittynyt. Tää on liikaa kaikille. Syylä, syöpä. Soita Sonni, kaikki on pielessä. Kaikki on pielessä tässä pelissä. Peli päättyy. Mä en voi enempää miettimisaikaa antaa. Mä en voi muuta kuin kyyristyä rukkoilemaan, että yksi teistä katsojista tulee handlaamaan tämän homman. Hoitaa homman kotia, tulee kertomaan 5 kirjaimisen sanan, joka alkaa kirjaimella S. Ja jossa ei ole näitä päällekkäisiä kirjaimia, pysty riveittäin. Mulla on 1250 € potissa. Ja nyt mä rupean päättelemään tätä peliä. Nyt nähdään, miten tässä käykään. Saadaanko oikea vastaus vai eikö. Me ollaan saatu 2 väärää vastausta tämän pelin alakumetreillä. Ja alussa luulisi, että olisi helppoa. Ei ole ollut helppoa alustakaan alkaen, sillä mutkia on ollut matkassa. Esimerkiksi särjessä on tämä I-kirjain päällekkäin viimeisenä kirjaimena. Niin se meni sitten ihan myttyyn. Toinen väärä vastaus oli sitten tämä seutusana, jossa oli U-kirjain 3. kirjaimena päällekkäin. Mä oon käynyt itse tosi monta sanaa läpi ja mä en ole löytänyt minkäännäköistä vastausta. Nyt lähtee viimeinen tarjous, se on 1300 €. 1300 € yhdelle katsojalle nyt ja tässä. Peli on päättymässä. Aika tarttua viimeisen kerran siihen puhelimeen ja lähteä soittamaan, mikäli on oikea vastauksen löytänyt. Selvä homma on se, että moni ei ole löytänyt. Moni on täysin pihalla tässä pelissä. Mutta mitä sinä meinaat? Ootko löytänyt sanan? Ootko tarkistanut vastauksen? Vihon viimeinen tarjous on pöydällä. Enempää rahaa minä en pistä enää tänä päivänä, sillä mä oon maksanut jopa 2000 € tämän ohjelman aikana aiemmasta pelistä. Joel käväs tässä studiossa kertomassa ansaan ja ansalla lähti 2000 €. Nyt lähtisi 1300 €, mutta tarina on toinen. Vielä on sana kuulematta. Joko sinä oot sen keksinyt? Jos oot hyvän vastaukseen hoksannut, niin lähde soittamaan mulle. 0700 03355. Mä en oo sua tänä torstai-päivänä päästänyt millään helpoilla pelleillä. Kyllä voi sanoa, että aika monimutkaisia pelejä ollaan päästy sitten pelailemaan.
Jännitys tiivistyy, nyt ollaan jännää äärellä. Vielä kerkiät soittaa sen vihon viimeisen puhelun. Soita ruudussa näkyvään numeroon 0700 03355. Kilpailulinjalla sinulle esitellään kysymyksiä. Ja näihin kysymyksiin, kun vastaat oikein ja mahdollisimman nopeasti puhelimen näppäimillä, niin otamme kierroksen parhaimpana pelaajana teikäläisen kertomaan vastauksen tähän ruututehtävään. Mikäli kaikki on kohdillaan, olet kunnioittanut pelin sääntöjä, niin rahat ovat sinun. Mutta mikäli siellä on niitä sääntörikkomuksia tehtynä, samoja kirjaimia on pystyriveillä päällekkäin, kuten särki-sanassa, niin sitten lähet tyhjin käsin. Tää on mun mielestä niin kinkkinen peli tässä vaiheessa, että moni on tuskissaan, moni on luovuttanut, mutta vielä kun sä pysyt mukana pelissä. Lähde mukaan pelaamaan. Meillä on 2-osainen peli, joka koostuu tästä ruututehtävästä sekä kilpailulinjasta. Pelin säännöt lukevat tuolla ohjerullassa alareunassa. Ohjelma alkaa meillä päättyä. Nyt ollaan päästy tähän pisteeseen Tiedä ja Vota -ohjelmassa, että ei hirviästi oo meillä enää tätä höpöttelyaikaa. Peliaikaa on vaan rajoitetusti, niin on myös ohjelma-aika. Ainoastaan tämä S-kirjain saa toistua ensimmäisenä kirjaimena. Ohjelman päätös sen kun lähestyy ja lähestyy. 3. peliin meillä ei ole enää aikaa, joten nyt ruvetaan päättelemään tätä peliä. Kohta tämä saadaan pois päiväjärjestyksestä. Mä haluan yhden teistä katsojista tänne studioon. Mä en voi ootella. En oikein malta odottaa, sillä niin intoa on täynnä, että minkä sanan sä oot virittänyt. Onko se sitten loppuhuipentuman paikka? Onko siellä kaikki kohillaan? Vai onko se nyt väärä vastaus? Kyllä menee jännäksi. Älä soita, jos et ole tarkistanut sun vastausta, sillä tässä on paljon tarkistettavaa. Meillä on kuitenkin 5 kirjainta käytettynä per pystyrivi, joten sun täytyy kaikki kirjaimet käydä läpi pystyriveittäin. Älä epäröi soittaa ruudussa näkyvään numeroon, sillä meillä on 1300 € potissa. Peliaika on päättymässä. Lisäaikaa mulla ei oo sulle antaa. Nyt sun pitää vauhin kanssa körryytellä menemään tuonne kilpailulinjan suuntaan vielä kun on mahdollisuus. Tämä ei kuulkaas kauaa kestä. Kyllä nyt ollaan kovaa kyytiä viemässä tätä peliä päätökseensä. 4 kirjainta puuttuu S jälkeen. Mitkä ne mahtais olla? Minkä sanan oot saanut haltuus? Sen kun nyt kertoisit kuuluville, niin päätettäis tämä peli. Mä oon jo ihan valmiina tätä rupiamassa päättelleen. Missä tunnelmissa saadaan sitten ohjelma päätettyä? Se selviää hetken kuluttua. 1 sana, mitään muuta mä en sulta vaaji. 1300 € lähtee säännönmukaisesta vastauksesta. Eli ihan selvää suomen kieltä sen sanan täytyy olla ja sen pitäisi olla perusmuodossa. Samat kirjaimet eivät saa toistua pystyriveittä ja kyllä mä oon tätä jankannut. Nyt alkaa jo riittää, kun on niin kauan tätä samaa hommaa jankannut, että nyt mä oon valmiina päättämään tämän pelin. Nyt mä maksan 1300 € säännönmukaisesta vastauksesta kierroksen parhaimmalle pelaajalle. Kuka on teistä se yksi, joka tietää ja taitaa? Kunnon tietäjä ja taitaja otetaan linjoille hetken kuluttua, joten pistähän linjat soimaan. Puhelinlinjaa pitkin tänne suoraan lähetykseen pääsee. Älä yhtään epäröi tarttua siihen puhelimeen. Hetken kuluttua tämä mahdollisuus menee pois päiväjärjestyksestä, sillä nyt ohjelma-aika meillä on päättymässä ja peli päätetään tietenkin ohjelman aikana.
Huomispäivänä perjantaina me ei suinkaan tätä samaa peliä tulla enää pelailemaan, sillä silloin on uudet tarinat ja uudet puijeet. Mutta nyt torstai-päivänä, niin nyt ois mukava maksaa 1300 €. Sun pitäis nyt vaan äkkiä keksiä, että mikä sanaa tänne oikein kelepaakaan, sillä ei tänne kuule mikään sattuu kelepaakkaa. 0700 03355. Soita nyt vielä kun kerkiät. Sulla on edelleenkin mahdollisuus voittaa. Ja hyvä on voittomahdollisuus, jos sana on tarkistettu. Moni ei ole keksinyt oikeaa vastausta. Vain harva tietää, ei moni. Itse en ainakaan ole saanut keksittyä. Mä luovutin, sillä ei oo kenestä tahansa pelaamaan näin haastavaa peliä. Ei oo kaikista. Ei oo minusta itsestäkään. Moni sana on syntinen, kuten tämä syntisana. N löytyy täältä, I löytyy täältä. Sitten taas sonnisanassa oli tämä N ja I. Mitäs muita? Tää on yhtä sähläämistä. Valitettavasti taas on viimeinen mahdollisuutes, jos aiot voittaa 1300 €. Meillä ei ole enempää peliaikaa. Kohta ohjelma päättyy. Mä annan sulle 10 viimeistä hetkeä. Laitetaan lähtölaskenta käyntiin. 10. 9. 'Älä oota, että kello on nollassa. Mä ootan vieläkin sun vastausta. 8. Sulla on edelleenkin mahdollisuus rimpauttaa ruudussa näkyvään numeroon. 'Kiire on kova. Sulle mitään menetettävää. 7. Kiire. Ota loppukiri, ota oikein vauhtia ja lähde vauhin kanssa soittamaan. 6. Peli päättyy vasta kun kello on nollassa. Nyt on vielä hetken verran aikaa jäljellä. Soita ja voita. 1300 € lähtee hetken kuluttua. Kysymys kuuluu kelle? 5. Päivän kysymys on, mikä on tämä 5-kirjaiminen sana, joka alkaa S-llä? Sänky ollaan saatu, suomu, seppä, sauna, siili. Kukaan ei ole seppä syntyessään, mutta harjoitus tekee mestarin. Meillä on ollut tarkkoja pelaajia. 4 viimeistä hetkeä. Niin sekä tämä peli että myös koko Tiedä ja voita -ohjelma on tässä ja nyt päättymässä. Aika saada voittaja linjalle. Sinä voit olla tämän pelin voittaja. Sinä voit napata nämä rahat, joten soita. Tee se puhelu. Nyt vielä kun kerkiä, niin antaa mennä. Tää on sun mahdollisuutes. Nyt käytä se hyväkses. 4 viimeistä hetkeä aikaa soittaa ja voittaa 1300 €. Mikä sana tulee sängyn jälkeen? Mikä tänne mahtuu? Kohta se selviää. Tässä vaiheessa vieläkin väännät Sannaa, niin ehkä sä myöhästyt, sillä nyt se pitäisi olla jo valmiina.
Nyt pitäisi olla jo sana hallussa siellä kielen päällä. Nyt lähde kieli pitkällä soittamaan. Tee se paras kierrosaika. Mietin näitä rahoja. 3. Jännäksi käy. Miten käykään kun kello on nollassa? Ota loppukiri. Moni ei tiedä oikeaa vastausta, sillä meidän haastavuustaso on erityisen korkea tällä kierroksella. Mutta mikäli sä oot ottanut pelin haltuun, niin älä luovuta. Sulla on vielä 3 viimeistä hetkeä jäljellä. Niin sekä peli että ohjelma päättyy. Mikä on pelin päätös? Mikä sana saadaan sänkysanan jälkeen? Ootko kunnioittanut pelin sääntöjä? Vai ootko pelannut omilla säännöilläs? Toivon mukaan saadaan täydellinen nappisuoritus. 2. Kyllä aika vähäiseksi tämä peliaika käy. Peli päättyy, kun kello on nollassa. Nyt ei kovin hyvältä näytä. Kiire sen kun kasvaa ja kasvaa. Me ollaan viemässä tätä sanoa-arvoitusta päätökseensä. Tää on pelin viimeinen kierros. Sulla on muutama minuutti aikaa toimia. Ja viimeinen hetki. Tää on vihon viimeinen hetki. Viimeinen mahdollisuus sinulle. Toimi nyt. On kova kiirus. Jos vielä aikoo voittaa 1300 €, niin on kyllä ihan kauhia kiire. Peli ei ole kuitenkaan vielä päättynyt, joten älä nyt säikähä. 0 ei ole vielä saapunut. 1 vieläkin vilikuttaa ruudussa. Älä heitä hyvästejä näille rahoille. Älä tuhua sun mahdollisuuttas. Nyt vaan hopi painat eteenpäin. Soita ruudussa näkyvään numeroon viimeisen kerran, mikäli oot löytänyt oikean vastauksen. Mä en vaadi sulta mitään muuta kuin 1 sanan 5 kirjaimella. Alkaa S:llä. Samat kirjaimet ei toistu pystyriveittäin. Tämä on tarkkaa hommaa. Aika päättää sekä peli että myös tiedä ja voita ohjelma. Miten ohjelma päättyy tänä päivänä? Mikä on pelin päätös, kun kello värähtää nollaan? 1 viimeinen mahdollisuus. Tää on sun mahdollisuutes. Älä hukkaa sitä. Älä tuhoa sun tilaisuutta. Tämä peli ei ole vielä tuhon oma. 0. Ei ole vielä, mutta nyt on, sillä peli on päättynyt. Mä haluan voittajan linjalle. Missä on voittaja? Peli on päättynyt, kello on nollassa. Aika saada yksi teistä linjalle. Mä haluan sut tänne. Mä tarvin sut tänne. Missä sä oot? Viimeinen hetki ennen kuin ohjelma päättyy. Saadaanko me sana tänne? Mä en voi ottaa yhtään kauempaa. Tää on uskomatonta. Halo, meillä on kierroksen paras. Kuka siellä? Tuomo. Mikäs on Tuomon sana? Sydän. Sydän tarkistetaan ja katsotaan. Tiedätkö mitä, Tuomo? Se on oikein sydämellinen vastaus. Sinne lähti 1300 €.
olkoon. Sinne lähti aivan mahtavaa. Me saatiin onnellinen loppu ja oikein iloinen sana sydän. Mulla oikein sydän tykyttää, kun tämmöisen kuuli. Eli se on morjesta teille katsojille ja hyvää päivän jatkua. Me nähdään sitten huomenna perjantaina. Uusi päivä ja uudet kujeet. Hyvää päivän jatkua. Moikka!